Tervetuloa Huumekulmaan. Tänään mun vieraana on Henkka tuolta Huudikoutsi-hankkeesta. Tervetuloa Henkka. Kiitos. Haluatko kertoa vähän susta itsestä, minkä takia susta tuli Huudikoutsi? No mä lopetin päihteiden käytön tuossa alkuvuodesta 2019 ja kävin terapeuttisen yhteisön hoidon ja siinä sitten mietin, mitä teen. Ja olin tuolla Vantaan Naakillassa, että terkut sinne, siellä on hyvää porukkaa. Niin muuten on. Toipumista tarjolla. Joo. Ja sitten mietin sen jälkeen, olin siellä 3 kuukautta niin työkokeilussa ja mietin, mitä teen ja sitten kuulin Huudikoutsi-hankkeesta ja kävin itse asiassa just täällä haastattelussa. Ja pääsin sitten ja siitä se lähti ja on ollut tosi hyvä hanke ja ollut mukava kokemus kaiken kaikkiaan. Hyvää duunia ollaan tehty ja saatu tosi hyvää palautetta ja on mennyt aputarpeeseen. Joo, ja musta se on loistavaa, että siinä vaiheessa, kun sä pääset mukaan yhteiskuntaan, niin sä pääset myöskin tekemään vaikuttavaa työtä ja tuomaan oman osaamisen. Millaista työtä te teette Huudikoutseina? Me tehdään jalkautuvaa työtä, eli pakataan reput, evästä, hygieniatuotteita ja jaetaan niitä tuolla metroasema-alueella. Ihan niin kuin Matinkylästä ihan toiseen päätyy Espooseen, että se on se meidän toiminta-alue. Niin teillä on rajattu nyt tällä hetkellä toiminta metroon. Mä tiedän, että teitä kaivattaisiin monella muilla aseman seudulla. Mikä sun oma ajatus on? Onko meillä juna-asemia, missä Huudikoutseja tarvitaan? No ihan varmasti on. Et Vantaa ja Espoo, et Pasila, Tikkurila, Koivukylä, Korso. Tällaiset olisi niitä, mitkä mun mielestä vois myös ottaa mukaan. Se on itse asiassa siitä, kun lähtee Keravaan Riihimäki, niin ihan töitä varmaan riittäisi. No joo, kyllä, kyllä. Oikeastaan jokaisessa myöskin niin kuin alueella. Mm. Miten sä näet, onko Huudikoutsi-toiminta sellaista, että se pitää rajata julkisen liikenteen kulkuväyläihin? Vai voisiko se tehdä, sen tehdä? Sä oot nyt toiminut kuitenkin puolisen vuotta jo tuossa hommassa, niin voisiko sen tehdä myöskin muualla julkisessa tilassa? Esimerkiksi kauppakeskuksia, jos mä ajattelen Itistä tai Malmin Novaa tai miksei Triplaa yleensä. Mitä niitä nyt on maailman paikkoja, missä ihmiset viettää aikaansa ja missä myöskin huumehaitat näkyvät. Oodista on aika paljon kirjoitettu myöskin ja Espoon monista paikoista. Niin, no miksei sillä tavalla, että jos on huonovointisia ihmisiä, jotka voi pahoin ja näin, niin kun on itse ollut samassa tilanteessa, niin kyllähän se niinku vertaisuus siinä on se, mikä niin kuin luo sen yhteyden ikään kuin, että tilanteet on helpompi käsitellä kuin esimerkiksi, että vartija puuttuisi tai joku muu ulkopuolinen taho, viranomainen, kenellä ei sitten ole ollut sitä samanlaista kokemusta. Ja varmaan suhtautuminen on erilainen. Miltä susta tuntuu, kun tässä hankkeessa tehdään yhteistyötä myöskin vartioiden ja HSL ja muun kanssa? Tuntuuko se luontevalta vai onko pystytkö antamaan heille työvälineitä ja saat sä heiltä jotakin oman työn? No joo, en tiedä tuntuuko luontevalta, mutta kyllä tässä on niin kuin tehty töitä. Että ollaan saatu sellaiset HSL-kortit, millä lähestytään, jotta vartijat tietäisi, keitä me ollaan. Että tultaisi niin kuin tulisi se avoimuus paremmin sieltä esiin. Mutta tietysti täytyy muistaa, että vartijankin työ on aika haastavaa. No. Semmoista, että se ei ihan hetkessä niin kuin ehkä tapahdu se semmoinen muutos sinne humaanimpaan kohteluun. Ja sielläkin on varmasti paljon eroja, että on hyviä ihmisiä ja sitten niitä, kenellä ei ehkä ole se niin kuin ihmiskäsitys niin humaani. Niin, se on totta, että ihmisissä on tosi isot erot ja sitten toisaalta niin kuin mediakin on semmoinen, että se haluaa kärjistää mielellään. Mm. Eli jos esimerkiksi ajatellaan, että vartija menee liian kovasti ottamaan päihteitä käyttävän tai ongelmallisesti käyttäytyvän ihmisen, niin se on hyvin nopeasti tuolla somessa tai TikTokissa, mihin mekin voidaan jonain päivänä mennä. Niin. Mutta miten sitten ajattelet, että tavalliset ihmiset, kun ne näkee teitä Huudikoutseja, niin voiko teiltä saada vinkkejä tai minkä verran te puhutte ihan niin kuin valtaväestön porukan kanssa? No, aika vähän. Joo. Sille, että
tietysti toive olisi, että kaikki voi, että se keskusteluyhteys olisi avoin niin. Niin kuin kaikkien kaupunkilaisten osalta, että tota, aika vähän on tullut silleen, niin kuin ihmiset ihan näin vaan juttelemaan, että joitain opettajia ja joitain semmoisia, jotka on meitä nähnyt jossain sosiaalisessa mediassa ja näin, niin on tullut sitten juttelemaan ja kertoo omia näkökantojaan niin kuin asioista. Niin se on varmaan se myös, että se meidän suomalaisten kynnys pysäyttää joku. Vaikka teilläkin on huudikoutsi liivit, te tunnustaa katukuvasta ja te nimenomaan toivotte, että teiltä tultaisiin kysymään ja sanomaan, jos jossain on haasteita tai pelottaa liikkua, niin huomaan itsekin, kun mä oon nähnyt jalkautuvia työntekijöitä, niin miettii, että kehtaanko mä nykästä hihasta ja sanoa, että hei, meilläkin porukka jalkautuu ja ootteko tehnyt yhteistyötä tai jotain tämmöistä ihan randomia. Mutta miten sitä keskusteluyhteyttä te pyritte avaamaan erilaisten ihmisten kaasemalla? Te varmaan menette suoraan ottaa kontaktia, mutta miten muuten? No ehkä semmoinen niin kuin rauhallinen oleminen ja semmoinen niin kuin, että vaikuttaa siltä, että on helposti lähestyttävä. Että on se niin kuin hetki, kun huomaa, että kun meidät huomataan, että, niin kuin, että tässä on semmoinen tyynäys, että näille voi mennä puhumaan. Aivan, ja hänellä on aikaa kuulla. Joo. Mitä sä ajattelet, haluatko tehdä tämmöistä työtä tulevaisuudessa vielä? No, miksei. Että kaikki epäitsekäs tämmöinen avustustyö antaa hirveästi, niin kuin itselle on huomannut tässä, että et miksipä ei. Mikä sinusta on ihan parasta tuossa Hoodikoutsi-hankkeessa ollut? No kyllä se on ihan niinku tavallisten ihmisten, näiden kaduihmisten niin tukeminen ja jeesaaminen, kuunteleminen. Niin se on niinku tosi antoisaa. Ja siinä herää niinku myötätunto ja niinku semmoinen halu saada asioita parempaan. Joo, ja se on toisaalta sitä, että sitten kun me ollaan töissä, niin sitten me välillä tehdään vapaaehtoistyötä. Nyt sä oot saanut olla tässä ihan täyspäiväisenä jo joku sen aikaa, ja sun työpanos on ollut hurjan tärkeä. Miten sä koet koko Irtihuumeista ry:n järjestönä? Miksi sä haluat olla mukana, tai miksi sä oot halunnut olla mukana tässä järjestössä? No, mutta otettiin tosi niin kuin avosylin vastaan, että sai vuoden työsopimuksen projektityöntekijänä. Niin kuin palkkatuetun työsopimuksen, ja se oli niin kuin iso juttu mulle, että mulla oli se vuosi niin kuin turvattu sitä myöten, että et kyllä siitä jäi niin kuin hyvä ja lämmin fiilis ihan alusta alkaen. Upeata kuulla, ja kiitos Henkka. Musta on ollut tosi ihana tutustua, ja on ollut tosi kiva, että me ollaan saatu sut tähän remmiin, ja kaikista parasta tässä työssä on just se, että kun näkee, että ihminen menee eteenpäin elämässä ja laittaa hyvää kiertoa. Just näin. Kiitos sulle. Kiitos.